Hei. Tässä Matti Nimes Radio Helsingistä ja tässä tulee mun toukokuun museokortti näyttelyvinkit. Ensimmäisenä vanhasta kotikaupungistani Jyväskylästä Keski-Suomen museosta pääkaupunki sampleja JKL Rapin historiasta. Näyttely, joka varmaankin myöskin linkautuu Radio Helsingin mainioon The Rap Show radio-ohjelmaan, mutta linkautuu tai ei, joka tapauksessa varmasti mielenkiintoinen kokonaisuus siitä, miksi Jyväskylä on Suomen hip-hop-kulttuurin pääkaupunki, vai onko? Sen jälkeen siirrytäänkin Heinolaan, Heinolan kaupunginmuseoon, kudottu kestämään Johanna Gulliksenin tekstiilejä. Näyttelyssä nostetaan esiin tuotesuunnittelun kaari luonnoksista valmiiksi tuotteiksi. Helsingissä puolestaan on avautunut Helsingin kaupunginmuseossa Mestat ja huudit. Näe Helsinki toisin. Lupauksissa värikästä ja yllättävää retkeä pääkaupunkiin katsomaan uusia sävyjä tästä rakkaasta asuinkaupungistani. Tartun tarjoukseen. Kato lisää näyttelyvinkkejä osoitteesta museokortti.fi.